Hyvät suunnitelmat, kuka niitä tarvitsee? Mulla tuulisemmat on ilon aiheet. Siipeltä mä kiskaisen nopeasti vaan. Siipeltä ei aikaa hukata. Suunnitelmat kaikki aivan joutavia on. Tuulen kyyti saisi nousta vaivaton. Siipeltä keksi päästä aika rientää. Siipeltä aivan itsestään. Suvi ei tarvitse syöksyä, tiedät et se onnistuu. Oota hetki, siitä on hyöty suunnitelmalla. Siipeltä valmisteluihin jo kyllästyy. Siipeltä tähän kaikki tykästyy.